No niin, terve taas, meikäläinen on Kuutti, ja kuten muistatte, pelasin jokin aika sitten striimissä läpi kaikki Muumi PC-pelit. Ja siitä projektista on tehnyt tierlistejä ja koostetta, jonka eka puolisko löytyy tästä. Tänään tosiaan loput pelit, joita ei käsitelty vielä ekassa osassa. Ja tämän videon ensimmäinen peli onkin Muumit ja näkymätön lapsi. Muumit ja näkymätön lapsi. Tämä tässä on se näkymätön lapsi, mutta hän näkyy. Ootteko te varma, että tää ei oo haisuli? Noin, että tää haisuli jaloilta. Se taitaisikin olla näkymätön haisuli. Niinku haisuli vaan ilmestyy, josta sit... Mitä vittu rattaita? Mikä helvetin masina? Sinun pitää asettaa moottorin ja koneiden väliin hammaspyörä. Mikä perkeleen masina? Teillä on industrial hillokone! Mitenkäs tää nyt? Tuo hammaspyörä ei kyllä sovi tähän. Selvä. Onko tää oikeesti Ninnille semmoinen kokemus, että se auttaa häntä olemaan itse tuo varmempi? Tuo hammaspyörä ei... Millä perusteella? Mamma! No niin, yksi sitten... Näittekö? Mä äsken laitoin siihen ton ja se sanoi, että tuo hammaspyörä ei kyllä sovi tähän. Sitten mä klikkaan uudestaan ja nyt se sitten sopiikin. Tuo hammaspyörä ei kyllä se sopii, mamma, siihen! Tuo hammaspyörä ei kyllä sovi tähän. Mamma väittää 2 kertaa mulle, että se hammaspyörä ei sovi siihen. Sitten mä painan 3. kerran ja silloin se sopii. Mitenkä mun on tarkoitus korjata tää kone, jos tää peli ei itse toimi? Vittu, tästä tulee joku uusi meemi. Tuo hammaspyörä ei kyllä sovi tähän. Kyllä se hammaspyörä nyt menee siihen! Tää on viimeinen pala, mamma, mikä puuttuu! Eikö mä voida ton punaisen tohon väliin? No et... Tuo hammas... Mä en näköjään... Mitä vittua? Jos et huomannut, niin se käsi näkyy, niin voisit varmaan vaan lähteä. No joo, okei, huomasin nytten sen, kiitos kun sanoit. Mutta en mä voi enää luovuttaa. Me ollaan oltu tässä niin kauan, että mä en voi enää luovuttaa tämän koneen kanssa. Kuinka kauan oot yrittänyt? Mä en edes tiedä. Varmaan 1,5 tuntia. Olehtelematta varmaan 1,5 tuntia ollaan oltu tässä. Tuo hammas... Eiku hetkonen. Ei jumalauta. Nyt jos tää ei jostain syystä toimi. Jees! Haista sinä masina, pitkä vittu! Siinä se on! Ei jumalauta! Ja sanon nyt, että tän koneen funktio ei muuttunut mitenkään! Se tekee ton täysin saman animaation huolimatta siitä, että mä laitoin 2 lisää rataista siihen! Okei, elikkä... Mitä tää punainen tässä tekee? Tää punainen ei... ei... Meillä on mehua ja hilaa pitkäksi aikaa. Okei. Me ei enää ikinä palata tonne teidän industrial hillotehtaalle. Ei enää ikinä. Mehän voimme käydä katsomassa, mitä muumipapan suurelle omenakoneelle kuuluu. Ei jumalauta, mamma! Ei käydä! Ei lisää koneita! Sinä. Sinä perkele tän kaiken takana ootkin! Sinä vittu! Niisku! Niisku on tän kaiken takana! Niisku on vallottanut teknisillä laitteilla koko saatana muumi-universumin! Niin että muumitalossakin on nykyään tietokone! Haluaisitko ohjelmoida robotin, joka vie hillopurkit paikalleen kellariin? Haluaisitko ohjelmoida robotin muumipelissä? Mamma, mun pitää prosessoida tätä nyt hetki. Ninni on tähän mennessä korjannut teidän saatanallisen hillokoneen, ainakin melkein. Ja nyt sä haluat, että Ninni ohjelmoi robotin. Jos haluat ruumiisi näkyväksi, ohjelmoi robotti. Onko tää ihan välttämätöntä? Siis oliko tää sellainen peli, mitä lapset vaatii, että kumpa muumi mamma opettaisi mut ohjelmoimaan Niiskun hillon kuljetusrobotin? Ja sitten lasketaan hillo siihen. Ah!
Aha! Voi, taas tippui lattialle. Onko se liikaa, mamma, pyydetty, että sä veisit sen hillopurkin paikalleen? Käsin. Ei yhtään nopeampaa ja hauskempaa voinut tehdä tästä. Oliko tää tosiaan hauskinta ja muumimaisinta? Mitä tekijät keksi? Tulee kyllä ehdottomasti mieleen, että jes. Ai että mä rakastan, kun muumeissa sai ohjelmoida oman robotin. Ja nyt sä pyörit 360 ympäri tossa noin. Että sä osaat laittaa se oikeaan paikkaan, se saatana hillon. Kohta on koko kellari. Kun muumipeikko syöttää, yritä lyödä pallo takaisin. Ihan saatana nopee! Sairaan nopee! Mitä vittua? Oi, oi, varo, varo, varo! Sieltä tulee! Insane gameplay! Oh my fucking god! Inhuman Reactions! Onpa hieno peli! Kato, Ninni! Joo, Ninni! Hyvä, hyvä, hyvä! Se sai Martelonsa takaisin! Loistavaa! Oh jee, yeah, oh jee, yeah, mä oon alfa! Oh jee, yeah, oh jee! Yeah. Et voida mitään! Kato nyt, miten nopea mä oon! Kato, miten saatana nopea! Sä et pysty! Mä oon... I am speed! I am speed! Ei! Hauska pelata sulkapalloa. Noni, hei! Siinä se nyt on. Ei mamma minkään näköistä kommenttia, niinkö? Muutuipa tässä justiin näkyväksi. Tehtäisinkö nyt jotain muuta? Älä mamma vittuine! Sä haluat vaan, että mä menen kitumaan sinne ratashuoneeseen, etkä halua kuulla mun kaunista laulua. Meri on niin sininen, kalaa parvikitä, yliaavan laineiden, tuulen henki, löylyn henki liitä. Nyt kaikille ilta satuu vielä. Muumilaaksoon oli tulossa syksy. Ja Pekka illan Autiovuori! Kyllä, minä olen! Kauanko sä, Pekka, nyt meinasit tätä tarinaa tässä vielä vetää? Ei teillä ole Muumi Forgerin versiota huutotaulusta! Mitä saatanaa, ihan oikeesti? Kuka tän on tehnyt tän pelin? Tiehenne siitä! Alkakaa häipyä! Skorpion oikeus! Mikä vitun ahenkao ilme sulla on? Etkö sinä muuta osaa sanoa? Tää vaan jatkuu ja jatkuu, ei saatana. Perhepäivä on se päivä, jona jokainen auttaa sadon korjaamisessa. Elikkä perhepäivä on sadon korjuupäivä. Kaikki saadaan valmiiksi. Oi herranjumala, se kesti. Ei enää ikinä tätä. Ainoa mikä tosta teki siedettävän oli Pekka Autiovuori. Näkymätön lapsi on hyvin omituinen. Kun sä mietit tätä kyseistä Tove Janssonin novellia, niin ensimmäisenä ei tule mieleen vesipistoolit ja hammaspyörät tai robottien ohjelmoinnit. On tässä toki juttuja itse tarinastakin, siitä sienien kerääminen ja... No, oikeastaan vaan se. Peleistä yksikään ei ollut mun mielestä oikeastaan hauska, vaan nämä oli kaikki tylsiä, hitaita, itseään toistavia ja pahimmassa tapauksessa jopa rikkinäisiä. Tässä ei ole mitään samaa fiilistä kuin alkuperäisteoksessa, toisin kuin esimerkiksi Taikoriatussa ja vähän jopa Taikatalvessa. Tää on todella omituinen tapaus. Ja visuaalinen ilmekin muistuttaa enemmän semmoista, mitä näkyisi Akuankan taskukirjassa kuin muumiaiheisessa tuotteessa. Kaikki nämä asiat huomioon ottaen, muumit ja näkymätön lapsi menee D-tieriin muumit meren aallona kaveriksi. Mutta mites viimeinen NS vanhoista muumipeleistä, elikkä muumit ja taikalamppu? Vittu, mikä havajit emme! Minä nimittäin. Muumit, minä nimittäin olen muumit. Lamppu. Minä luulen, että sinä olet muumipeikko, etkä muumit. Nipsulla ollaan nyt keväällä. Kattokaa Nipsu. Nipsu on ihan päin vittu piirretty. Niin kun edelle tullu murrosikä. Ja se on osallistunut Muumilaakso Idolsiin. Voi vittu, tää tulee niin yhtäkkiä. Tää tulee niin yhtäkkiä, tää vitu LSD-psykoosi! Hei, panda! Panda! Okei, no niin, nyt tää ei oo edes vitsi. Tää on paskimman näköinen panda, minkä mä oon ikinä nähnyt. Tää ei näytä yhtään pandalta. Ei yhtään! Mitä vittua tämän nyt kuuluu syödä? Mustikoita. Tää on tää vitu pelottava karhu!
Tää ei näytä nipsulta yhtään! Apua! Kaatosade! Apua! Onko päärynä vihannes? Juu, on. Jippii! Jippii! Tarja Halonen, Suomen kuningatar. Kuule nipsun sanovat tällaisia juttuja, mitä ei olettaisi nipsun sanovan. Onko Tarja Halonen Suomen kuningatar? Onko muumipeikko muumio? Mitä? Mitä? On ihan vitu varmasti. Ei vettä! Asuuko Akuankka Hämeenlinnassa? Kuinka minä voisin sen tietää? No nimenomaan! Kuinka nipsu sen voisi tietää, että asuuko Akuankka Hämeenlinnassa? Mikä jumalauta tämä on? Upsis! Se taisi mennä säpäleiksi. Toivottavasti osaat korjata. Parempi olisi, että osaat korjata. Se muumipeikolla oli kyllä semmonen äänensävy, että toivottavasti osaat vittu panna kuntoon se, kun rikoitkin. Kattokaa tätä. Tää ei näytä siltä, että tää kuuluu muumeihin. Siis tähän ei näytä muumijutulta. Tää on enemmän joku Akuankka Pelle pelottoman tuotos kuin joku muumihomma. Älä sano, että täällä on joku realistinen ihmisvoresuu. Ei vittu, ei! Kuin vittu hirvee, ei helvetti, ette te omista tämmöstä laitetta. Ihan hirvee suu, siihen on köytetty oksa, mistä roikkuu porkkana. Ja se on auto, siinä on vittu taustapeili. Ja siinä on kello, että varokaa, mä ajan teidän päältä. Tahdotko valita minulle vaatteet? No johan nyt toki. Minä olen... Nyt minä riisuudun. Nyt minä riisuun! Voi vittu! Et sä just vetänyt noin tommosella tunteella. Nyt minä riisuun! Minä... Älä vain sano, että henki on taas käynyt täällä. Älä vain sano, että sinä kurkit! Minä en voi näyttää tuo alasti kenellekään! Ja huono luuppi! Feilasit! Sulla on radio piilossa jossain ja sä yrität esittää, että osaat soittaa ukuleleen, mutta se luuppaa huonosti. No niin, jo nyt on ehkä leikitty niiskuneiden kanssa tarpeeksi. Peikon niskattaa. Tää on nyt niinku ihan päin vittu. Tää on rumin nipsu, mikä mä oon eläessäni nähnyt. Ai niitä on rahaa tuolla taivaalla. Mitenkäs mä en nyt saa noin rahat? Noin! Aha, okei. Okay. Ja toi näyttää ihan Akuankalta toi lintu! Siis vähän nokkaa muutetaan, niin se on vaan Akuankka! Ehkä tahdot, että kerron sinulle tarinan taikalampusta. No joo! Onpa se kaunis, minä sanoin kunnioittavasti. Minä sanoin kunnioittavasti, vittu vähän! Vähän niinku itsekehu haisee tässä sun storissa. Niskunenin häntä! Niskunenillä ei oo häntä! Mitä vittua? Miks se pää on noin iso ja perse noin pieni? Tää on ihan päin vittuu piirretty. Ettekö te viittinyt parempaa piirtäjää hommata tähän teidän peliin? Pidättäkää niiskuneiti! Heittäkää hänet tyrmään heti paikalla! Niin hän vei niiskuneidin tyrmään. Mitä?! Ei se ihan näin menny! Ei se ihan näin menny siinä jaksossa! Taikalampussa on vähän samoja ongelmia kuin näkymättömässä lapsessa. Visuaalinen ilme on tässä ehkä kaikkein eniten päin helvettiä kaikista näistä peleistä. Hahmot on piirretty naurettavan huonosti ja tulee mieleen joku halpa bootleg-kopio eikä oikein lisensoitu muumituote. Pelit on kuitenkin yleisesti ottaen hauskempia kuin näkymättömässä lapsessa. Pelkästään jo nipsun tietokisa on tosi hauska ihan vaan typeryytensä takia, ja sitten tämän kanssa ei sentään missään vaiheessa ollut tylsää toisin kuin näkymättömän lapsen kanssa. Epämuuminmainen tämäkin hässäkkä silti on, mutta on tää ainakin vähän parempi kuin toi äsken. Ääninäyttelijöitä on enemmän, biisejä on enemmän, ja ylipäänsä tekemistä ja sisältöäkin on enemmän. Ei silti päästä lähellekään sitä mahtavuutta, mitä tän listan kärkipäästä löytyy. Muumit ja taikalampu menee siihen taikatalven viereen. Sitten vuorossa toinen näistä kahdesta uudemmasta, eli varmasti melko monelle tuttu muumit ja salaperäiset huudot.
Oi apua, pelästytit minut. Tämä ei kuulosta yhtään siltä, että Muumipeikko pitäisi kuulostaa. Hyvää huomenta, Niisku. Huomenta, Muumipeikko. Sinulla ei taidakaan olla hyvä aamu. Ei, Muumipeikko. Minulla oli niin tylsä, että aloin jo järjestää syksyjuhlia. Syksyjuhlat? Mutta kesähän on vasta alkanut. Ne on syysjuhlat. Tiedän. Siis tässä tiisataan seuraavaa peliä. Seuraava peli on Muumit ja suuri syysjuhla. Ja ne tiisaa tässä vaiheessa jo, että hei, meillä tulee jatko-osa tähän. Siis sentään tässä on jonkinnäköiset niinku biisit. Tässä on nää taustagrafiikat ja biisit on parempi kuin aiemmin. Mutta kattokaa Muumipeikkoja myytä. Nää on ihan vitun laiskat nää niinku hahmospraitit. Ja äänet on ihan hirveet. Siitä sait. Miten sä kuulostat noin täysosuma. Kiinnostumattomalta? Sua ei kiinnosta yhtään myy. Niinku myynnä ja näyttelijä ei kiinnosta pätkääkään tää homma nyt. No niin, ja täällä tulee tää toinen banger-ukko. Me ollaan kuultu Muumipeikko. Se on huono. Me ollaan kuultu Niisku. Se on aika huono. Me ollaan kuultu myy, joka on tosi huono. Kuunnelkaa haisulia. Mitä? Miten sinä minut löysit, Muumipeikko? No, mitä sillä on väliä? Piirustus on nyt minun, enkä anna sitä takaisin. Se on Niiskun piirustus. Nyt aloitetaan. Okei, eli etsimme kukun. Ja pöllön. Noin, pöllö, noin. Häh, sinä varmaan luntasit. Miten mä voin luntata tässä? Okei, no annetaan haisulin voittaa. Sain osan takaisin. Ei hätää. Niinku löytyy haisuli, joka on paskempi kuin Juha Vörissä sen tänään. Sain osan takaisin. Ja tää eläimetkään ei kyllä yhtään sovi tähän niinku maastoon. Hei, peli! Peli! Mitä? Ei, tää peli on niin paskasti koodattu, että jos haisuli nappaa toisen ja minä toisen, niin tää jäätyy! Mitä? Huomenta. Ei vaan. Miksi olet niin masentunut? Ei vaan. Kauheen masentava musiikki. Et sinä kuitenkaan ymmärtäis. Emuli, kerro nyt. Voin ehkä auttaa. What's the problem? Mikä tästä tekee vaikeen tästä hommasta? Mikä jumalauta? Mutta puutarhani ei ole vieläkään täydellinen. Mikä vitun? Emulilla tosiaan on joku emo-face, joku saatanan kauhupiikki kasvi, joka niinku lävistää ja verta lentää joka paikka. Mutta puutarhani ei ole vieläkään valmis. Mutta puutarhani ei ole vieläkään valmis. Onpa suurenmoisia kukkia, uskomattomia. No mutta minun postimerkseni ovat vieläkin ihan sekaisin. No nyt on puutarha täydellinen, mutta kun minun postimerkki. NFT-kokoelma. Oho, stop hyvin. Right there! Ei oo mitään Hemulin NFT-tä nyhvi. Hienoa. Sen takia Hemuli on niin masentunut, kun haisuli screenshottasi minun NFT-kokoelma. Hemuli, kai sinä tiedät, että NFT:ssä ei ole mitään järkeä. Hyvä. Miksi mitä? Sinä ostit niitä? Ai, sinä olet posti. No kun minä tykkään kerään, ne on hienon näköisiä. Eikä ole, ne ovat ihan helvetin rumia. Lajittelimme kaikki postimerkit. Tulipa hilpeä musiikki! Joo, nyt pitää korjata moottori. Reikä on niin pienen näköinen. En taida mahtua sen läpi. Nuuska Muikkunen toitaa kuulla tätä kommenttia aika paljon. Reikä on niin pienen näköinen. Tuskin pääsen siitä sisään. Niin, että olet löytänyt kaikki osat, korjasit myös laivan moottorin. Joo, no niin. Nyt voin viimeistellä laivan. Tule kohta takaisin, niin pääset ensimmäiselle lennolle. Mitä mun pitää tehdä nyt? Katso, Muumipeikko, se toimii. Laiva on valmis lentämään. Nyt pääset tutkimaan niitä kalapäivää. Ei voinut vaan samantien olla valmis. Mä meidän piti ilman mitään syytä klikata ulos ja tulla takaisin, että se toimii. Oho, apua! Syöksyn! Ei minkään näköisiä pisteitä kyllä tästä ääninäyttelystä ja eläytymisestä. Miksi et lopeta karkin syömistä? En minä voi. Sehän on niin hyvää. Minä olen vitun lasku. Sain heitettyä yhden pillerin pilvelle. Ja tähän
tää nyt jäi! Me ei päästä tätä pitämälle! Ei vittu päästä, kattokaa nyt! Mä en tiedä mikä tässä on, mutta tää kyseinen peli on koodattu niin päin vittu, että tää ei toimi. Mutta ei hätää! Koska me oltiin käytännössä ja tää koko peli läpi. Tässä olisi enää tän jälkeen ollut yksi ainoa kohta. Merihirviö saa ne lääkkeet, niin se sanoo, voi kiitos Muumipeikko. Nyt minulla ei enää tee mieli karkkia. Oi, ole hyvä herra Merihirviö. Nyt et enää huuda ja kaikki on hyvin. Ja niin, Muumipeikko pelasti päivän ja kaikki saivat nukkua normaalisti. Loppu. Ja sitten tulee lopputekstit. Salaperäiset huudot on kehno. Muumipeleissä tärkein mahdollinen asia, mikä täytyisi tehdä oikein, on mun mielestä se tunnelma ja muumimaisuus. Hahmojen pitäisi kuulostaa edes pikkusen uskottavilta, mutta tää peli ei siinä onnistu. 3 täysin random never heard ääninäyttelijää, joista joka ikinen on suoraan sanottuna hävettävän huono ja epäsopiva rooliinsa. Tunnelma on koko pelin ajan vähän off. Mikään ei oikein tunnu oikealta ja ihan kuin joku olisi koko ajan vinossa. Tekemiset ei ole myöskään oikeastaan yhtään hauskoja, eikä ollut kyllä lapsenakaan. Kyllä mä tän lapsena pelasin kerran läpi silloin, kun tää peli julkaistiin, ja samat asiat tässä häiritsi jo silloin. Jos Muumipeikko on vaan joku random matala ääninen setä, niin ei sitä missään vaiheessa voi uskoa Muumipeikoksi. Muumit ja salaperäiset huudot menee dietieriin. Ja sitten vielä viimeiseksi Muumit ja suuri syysjuhla, joka on tähän mennessä viimeinen julkaistu Muumi-PC-peli. Mutta teknisten ongelmien vuoksi en tosiaan pystynyt pelaamaan tästä tätä PC-versiota striimissä, mutta onneksi tästä ja salaperäisestä huudoista on tehty porttaukset myös Nintendo DS:lle, jotenka pelattiinkin nyt sitten tämä versio. Hei, kiva että vihdoin tulit. Vähän pelkäsin, ettet löytäisi tänne. Joo, mulla oli vähän vaikea löytää. Sitten aloitetaan. Joo, siis kuten huomaatte, sinä saat pyörittää kysymyksiä. Tämä on tää täysin sama peli. Kaikki on ihan täysin hyvin, toi näyttää täysin nipsulta tää pikselipaska tässä näin. Valitse raskain esine. Raskain esine, mikä tää niinku on olevina? Onks tää olevinaan kivi vai niinku joku tyypin nenä? Mikä jumalauta, näistä ei saa vittu, toi on hampurilainen tuoli, no kai tää on kivi. Väärin. Ei se sitten ollut kivi, miten sä yksittäisen nenän painon mittaat? Onko neulalla silmää? Ja te ette ees voinut tehdä eri kielille näitä nappeja, mistä pikkulapset tietää, mikä jaa ja nei on. Me ollaan Suomessa, ne ei mitään ruotsinkielisiä nappuloita tänne. Mitä seuraavista on pastaa? On niin pikselöitynyt, että kuulin vahinko, se ei ollut melkein jotain muuta. Onpa pikselöity, mikä jumalauta norsu tämä on. Ahaa, oma lempparini, unihiekka, hiihoi. Oni hiekka! Mitä vittua se huumas nä? Myy vittu tyrmäyspillerit juotti näille ja nää nukaati. Nipsu on yhden päässä voitosta, ei jumalauta! Täältä tulee uni hiekka! Nyt en tukuta mua! Ei mitään vittua myy! Ei nyt niiskunetin voittaa, ei vittu! Et sä voi myy tehdä näin mulle, mä oon häviöllä! Mistä ranskalaiset tehdään? Joo! Pikku myy pitää ranskalaisista. Nyt kävipä tuuri. Pääset 2 astia. Voitanko mä nyt tän ansiosta? En vielä. Ei vittu, no niin. Voinko mä vielä stiilata tän voiton tässä ihan lopussa? Onko kamelilla 2 kyttyrää? Joo. Oikein. No niin, voitanko mä nyt? Saat ottaa ylimääräisen. Miks mä oon yhden? Ei! Ei! Huhuu, onko ketään kotona? Muumi, sinäkö siellä? Minä heittelen tavaraa täältä kellarista ja sinä saatat ne oikeisiin laatikoihin. Täältä alkaa tulla. Täältä alkaa tulla. Aha, hei, nuolinäppäimet, no niin. Mitä? Ja sanon nyt, että me pelataan tätä niin kauan, että noi kaikki lamput... Tässähän menee vittu ikuisuus! Ei kun hupsa meni väärin, ei jumalauta, ei vittu, nyt meni kaikki ihan päin helvettiä. Ei saanut mennä kohdalleen, yritä uudelleen. Tää koko paska resettaa, jos yksikin menee väärin! Nyt pitää keskittyä, selvä homma, toivotaan nyt, että ei vittu feilata missään vaiheessa. Ei! Oleppa varuillasi,
Minä koitan järjestää vanhat kenkäni. Ja niis, kun sä et käytä kenkiä, tää on yhtä paska vitsi kuin mörin pöksyt. Ei jumalauta, mä heitin ton vahingossa! Voi sentään. Okei, tässä on checkpointit. Luoja kiitos, tässä on checkpointit. Ei jumalauta, mä haluan jo pois täältä niiskun verstaalta. Sä heität ihan väärään suuntaan noita tavaroita, niisku. Sä pitkität ihan helvetisti tätä projektia. Parempi olla vitu hyödyllinen generaattori. Jipii, nyt generaattori toimii. Haha. Onpa kyllä paska. Alkaa vaikuttaa ne vähän kehnommatkin vanhat Muumi PC-pelit. Vittu. Paljon paremmilta kuin tähän vertaan. Ihan turhaan kritisoin taikatalvea tai näkymätöntä lasta vittu, kun tämmöstä paskaa oli vielä tulossa. Sitten mennäänpäs tonne. Tiuhti ja viuhti. Aha. Onpa kiva, että pääsitte syysjuhlille. Mikä pisaa laukkua aukiti? Ja jos emme tiedä... Älkää mitkä te äänet on! Jos loitat, saat hieman... Teillä kahdella on paskimmat äänet ikinä! Ei jumalauta! Tiuhti ja viuhti! Te ootte kyllä paskimmat tähän mennessä! Baarissa dartsia vittu Tiuhdi ja viuhdin kanssa. Paina päälle, tiuhti, viuhti! Nää kaksi vitun looseria on kyllä paskimmat mitä on! Hei Hemuli! Hemuli! Mitä sinä teet? Hei Muumipeikko, yritän saada kukkavajani valmiin. Sun ääni on pikkusen vaihtunut sitten viime kuuleman. Taas tämmönen iso lauta, tai helpottais jos sinä näkis kunnolla nämä kaikki palikat. Niinku heti, ennen kuin näitte lähtee järjestelemään, että minkälaiset sulla on tässä. Mutta ihan sama. Näin. Hieno homma. Mikä vitun nauru. Hieno homma. Mutta puutarhan ei ole vieläkään täyden. Vähän muuttunut äijä sitten viime näkemän siitä ajasta. Mihinkä tää vasara nyt pitää heittää? Tämä ei tunnu hyvältä. Tämä ei tunnu hyvältä, kun löydän sut vasaralla paskaks. Nyt mennään tänne telttaan, mitä kaikki on innolla odottanut. Ajatella, Haisun. Taikuri tuli tänne meidän syysjuhliimme. No joo. Haluat siis mukaan? Haluat siis sitten tarkoin. Minä kuolen minä hetkellä hyvänsä. Kuvia. Kun kuva tulee näkyviin, valitse pöydältä nopeasti oikea esine. Jaha. No. Mamma. Mansikka mehua. Olisit valinnut räiskäleen. Aha, mamman kuva tarkoittaa nimenomaan lettuja eikä mehua. Taskulampu. Mitä se haisuli vittu? Vittu dumbass vittu. Haisuli vetää pilli esiin. Lättyjä. Haisuli vaan siellä. Lättyjä. Taskulampu. Oisit sanonut lättyjä. Vittu läski oisit sanonut vaan lättyjä koko ajan. Me voitimme. Jee. Voitettiin taikuri ja haisulin kaikki rahat. Eipä ollut kovin hääppöinen palkinto. Eipä ollut kovin hääppöinen palkinto, menetin 30 euroa vittu tosi just äsken. Joo, nyt mennään pois täältä. No niin, nyt meillä ilmeisemmin on kaikki. Okei. Okei. Haha, nyt se meni. Kiitos paljon avusta. En olisi selvinnyt ilman sinua. Joo. Ja mitä sitten tapahtuu? Nyt ne syysjuhlat tapahtuu. Nyt päästään vittu superjuhliin. Mitä? Mitä? Mitä jumalauta täällä tapahtuu? Me ei edes päästy mihinkään syysjuhliin, kun tää loppu nyt! Ja vittu Sofia Jansson sai erikoiskiitokset! Se loppu siihen. Se jumalauta loppu siihen! Suuret syysjuhlat näkyy mustavalkokuvina lopputeksteissä! Me ei päästy edes osallistumaan niihin lopputeksteihin! Niihin vitun syysjuhliin ei päästy osallistumaan, vaikka koko pelin nimi on Muumit ja Suvi syysjuhla!
Tää on kyllä oikeesti paskin! Tää on oikeesti niinku isoin paska näistä kaikista peleistä, voi Jeesus! Ja tämä on nyt sitä todellista roskaa. Valtameren pohjamuta. Tässä on kaikki samat ongelmat kuin salaperäisissä huudoissa, mutta tämän tarina on helvetisti huonompi ja tekemiset äärimmäisen tylsiä. Myyn Mario Party Knock Offissa on vaan kourallinen kysymyksiä, jotka alkaa toistamaan itseään jo yhden pelikerran jälkeen. Niiskun lajittelussa menee järjettömän kauan, koska esineet lentää niin hitaasti, ja kaikki hahmot kuulostaa edelleen yhtä huonoille kuin edellisessä. Pelissä ei päästä edes osallistumaan niihin suuriin syysjuhliin, vaan koko pelin ajan niitä juhlia valmistellaan. Itse juhlat näkyy vaan nipin napin kasassa pysyvissä lopputeksteissä. Tästä oli hyvin vaikea saada mitään oikeaa iloa irti. Tää on semmonen peli, mitä pystyy vaan ihmettelemään ja mollaamaan. Ja tää onkin ainoa peli, jonka mä rehellisesti pistän F-tieriin. Koska tätä en halua pelata enää ikinä uudestaan. Jopa salaperäisissä huudoissa on edes jotain uudelleen vierailtavaa, mutta tässä ei ole. Tää on erittäin huono. No niin, ja tässä on sitten lopullinen tierlisti. Kertokas ihmeessä, mitä mieltä ootte itse. Tämähän on vaan mun mielipiteisiin perustuva listaus. Kuuluuko joku peli alemmas tai ylemmäs, jos ootte jotakin pelannut? Ja kaikkien pelien kokonaiset striimithän pääsee katsoa täältä tubesta mun kanavaltani. Linkkiä löytyy kuvauksesta. Kiitoksia kaikille katsomisesta ja me palataan ensi kerralla. Hei hei!